Onko sä koskaan miettinyt sitä, että miten harvat ja valitut suomalaiset on onnistunut tekemään päivätreidaamisesta oman ammattinsa ja minkä takia suurin osa treidaajista häviää indeksituotoille? Käydään tällä videolla läpi perusjuttuja treidaamiseen liittyen ja avataan myös vähän niitä työkaluja, joita ammattilaiset käyttää noiden onnistuneiden osakekauppojen tekemiseen, vaikka ei ne tietenkään aina pelkästään onnistuneita ole. Ja vaikka treidaaminen ei suoraan sua kiinnostaisi, niin mä haluan muistuttaa tähän alkuun, että nämä työkalut on kuitenkin sellaisia, mistä on hyötyä myös pitkäjänteiselle sijoittajalle, muun muassa hyvien ostopaikkojen löytämisessä. Video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Trading212-palvelun kanssa. Tervetuloa uuden videon pariin. Mun nimi on Lari Heinonen ja kanava, jota sä seuraat, on Mihin sitä säästäis. Käydään tosiaan tällä videolla läpi ihan perusjuttuja treidaamiseen liittyen. Ja tää video liittyy uuteen videosarjaan nimeltä Noobit Treidaa, mikä me aloitettiin muutama viikkoa sitten täällä kanavalla. Noobit Treidaa-videoita julkaistaan joka viikon maanantai ja tonne descriptioniin on linkattu soittolista, mistä nämä kaikki videot löytyy, jos sä et ole vielä ehtinyt niitä kurkkaamaan. Ja tosiaan keskitytään tällä videolla ihan niihin perushommiin, eli varmasti aloittelijoille tässä on paljon hyvää informaatiota. Ennen kuin hypätään itse aiheeseen, niin tähän alkuun vielä kiitokset Trading212, joka on sponsoroinut tämän videon sekä tuon meidän koko Noobit Treidaa videosarjan. Ja Trading212 on siis eurooppalainen osakevälittäjä, jos pääsee käymään lähes kuluitta kauppaa. Siellä ei ole mitään erillistä osto- tai myyntipalkkiota, mutta valuutan vaihtokulua siellä peritään, joka on 0,15%. Ja mä oon käynyt tarkemmin Trading212-palvelua tällä kanavalla läpi käyttöoppaan muodossa, mikä on linkattu tuonne descriptioniin. Ja sieltä alhaalta löytyy myös nimittäin koodilla NT te saatte jopa 100 € arvoisen ilmaisen osakkeen tai osakkeen osan. Ja ton bonuksen saamiseen teidän ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin avata tili, tehdä minimitalletus, mikä on 1 € ja käyttää koodia NT eli Noobit Treidaa. Ja ennen kuin hypätään itse aiheeseen, niin alkuun vielä disclaimeri, että tältä kanavalta sä et ikinä saa sijoitusvinkkejä tai sijoitussuosituksia. Mä en oo kenenkään sijoitusneuvoja. Jos te päätätte lähteä sijoittamaan, niin muistakaa tehdä ne sijoituspäätökset aina täysin itse. Ja heti tähän alkuun on sanottava, että treidaaminen on sijoitusmuodoista varmaan se kaikista haastavin, ja mahdollisuus tappioiden tekemiseen on varsinkin aloittelijoilla todella suuri. Tästä syystä treidaaminen kannattaa ehdottomasti ensin aloittaa demotilillä, missä käytetään NS-feikki-rahaa, millainen löytyy myös Trading212-palvelusta. Ja toi demotili mahdollistaa sen, että sä voit käydä kauppaa reaaliajassa silloin, kun pörssi on auki ja NS-oikeilla osakkeilla, mutta sä et vaan käytä siihen sun omaa rahaa ollenkaan. Ja tämän lisäksi on hyvä muistuttaa, että sun ei pitäisi ikinä laittaa sijoituksiin tai varsinkaan treidaamiseen sellaista rahaa, mitä sä et oo valmis menettämään. Ihan sama vaikka TikTokissa nostettais esiin, että sä voit aloittaa päiväkaupan käynnin tänään ja elellä niillä treideillä loppuelämässä. Ja tää onkin itse asiassa ensimmäinen ja varmaan myös tärkein sijoittamiseen ja treidaamiseen liittyvä oppi. Eli siis pidä järki päässä ja älä usko sellaisiin tarjouksiin, jotka vaikuttaa liian hyvältä ollakseen totta. Todellisuus on kuitenkin se, että Suomessa on yhden tai maksimissaan kahden sormen käsillä laskettavissa oleva määrä ammattitreidaajia, ja suurin osa treidaajista tekee pitkällä aikavälillä heikompaa tuottoa kuin mitä indeksistä saisi semmoisella ihan peruspassiivisella sijoittamisella. Muun muassa Wall Street Journal on julkaissut artikkelin, jossa kerrotaan sokean apinan valinneen monesti paremmat osakkeet kuin kokeneet treidaajat. Mutta täytyy tästä huolimatta muistaa, että tämä ei todellakaan kerro koko kuvaa, ja kyllä niitä menestyviä treidaajakin löytyy. Sijoituspäätökset treidaamisessa perustuu kuitenkin aina johonkin muuhun kuin fiilikseen. Eli niiden pohjalla on jotain analyysiä osakkeen tai muun sijoituskohteen arvosta. Yleensä nämä päätökset tehdään erilaisten analyysien, vaikka esimerkiksi teknisen analyysin pohjalta. Ja sellaisille, jotka ei ole näitä aiheita enempää tutkinut, niin noi analyysityökalut ja kartat saattaa näyttää ihan huuhalta ja katsoa vaan silleen, että mitä ihmeen viivoja ne piirtelee tonne, mutta ne on oikeasti ihan oikeita työkaluja, joita ammattilaiset käyttää kaupankäynnin tukena. Mä oon itsekin päässyt testailemaan tässä muutaman vuoden aikana vähän tätä teknistä analyysiä, ja mulla oli esimerkiksi treidaushaaste ennen tätä meidän Noobit Treidaa treidaushaastetta, ja oli oikeasti kiinnostava huomata siinä, että miten hyvin noi tukitasot toteutui ja ne osakekurssit oikeasti seurailee niitä tikkuukkoja, mitä sä piirtelet sinne graafeille. Ja samalla tuli sitten tietenkin myös tutustuttua syvällisemmin niihin yrityksiin, ja yksi tapa tehdä tiedolla varustettuja arvauksia osakkeen kurssinoususta tai laskusta on tutustua sen yhtiön perustietoihin syvällisesti. Kun tutkitaan niitä yrityksiä,
yrityksen perustietoja, eli esimerkiksi sen tekemään voittoa, liikevaihtoa, kulurakennetta ja niiden suhdetta toisiinsa, niin siinä saa samalla myös paljon tietoa sen yrityksen osakkeen hinnoittelusta. Ja tätä lukujen tonkimista ja analysointia kutsutaan sitten taas fundamenttianalyysiksi, ja se on teknisen analyysin kanssa yksi tunnetuimmista tavoista, jota treidaamisessa käytetään markkinan myllerryksen arviointeihin. Mutta pointti on siis se, että nämä erilaiset analyysitavat on tärkeä työkalu treidaajan sekä myös pitkäjänteisen sijoittajan apuna, ja nämä erilaiset työkalut mahdollistaa niiden voitollisten kauppojen valmistelun ihan oikean datan perusteella, eikä siis sen jonkun treidaajan fiiliksen pohjalta. Ei mennä tässä aiheessa kuitenkaan mitenkään syvällisemmin näihin aiheisiin, koska me tullaan varmasti keskustelemaan noissa viikoittaisissa Noobit Treidaa-jaksoissa enemmän teknisestä analyysistä, mitä me ollaan itse käytetty noissa meidän viikkotreidaamisissa, mutta jos teet kiinnostaisi kuulla tarkemmin erilaisista teknisen analyysiin liittyvistä asioista, niin kerro ihmeessä kommenteissa, niin me voidaan rakentaa siitä sitten pidempi video teille. Ja teknisen analyysin sekä fundamenttianalyysin lisäksi tuolla treidaamisessa on lukematon määrä semmosia juttuja, jotka vaikuttaa niiden sijoituspäätösten tekemiseen. Yksi näistä on esimerkiksi se tapa, jolla sä sen kaupankäyntisuunnitelman mukaan teet kauppoja. Jotkut käy kauppaa pelkillä osakkeilla, jotkut saattaa treidata hyödykkeitä, eli vaikka kultaa tai öljyä. Jotkut tekee kauppoja vaan silloin, kun makrotaloudessa on jotain isoja tapahtumia, ja samalla joku voi käydä kauppaa 100-kertaisella vivulla isoäidin eläkesäästöillä. Kaupankäyntitasoja on siis monia, ja niin kuin tästä viimeisestä esimerkistä voitte ymmärtää, niin myös riskitasoja on joka lähtöön. Ja riski treidaamisessa määräytyy tietysti sen sijoitetun pääoman mukaan, mutta treidaamisessa käytetään myös usein sen oman pääoman lisäksi, eli siis sen rahan, minkä sä itse laitat, niin sen lisäksi käytetään usein myös lainaa. Treidatessa voi nimittäin käyttää niin kutsuttua vipuvaikutusta, ja tällä tarkoitetaan sitä, että osa sen sun kaupan pääomasta on katettu lainalla. Esimerkiksi jos sulla olisi vaikka 100 € kauppa auki 10-kertaisella vivulla, niin tässä kohtaa sulla ja sen vipulainan myöntäjällä on käytännössä rahaa kiinni siinä treidissä 1 000 €, mistä 100 € on sun omaa rahaa ja 900 € on jonkun muun rahaa, mikä on lainattu sulle. Ja samalla tämä myös meinaa sitä, että jos sen sun kaupan kohde-etuuden arvo laskee vaan 10%, niin siinä kohtaa sä myös menetät kaiken sun sijoittaman rahan. Normaalissa kaupassa, missä sulla olisi kiinni 100 €, niin jos se laskee 10%, niin sä menettäisit vaan 10 € siitä 100 €, mutta koska näissä vivutetuissa kaupoissa lasketaan sen koko kaupan arvosta se prosentuaalinen lasku, niin 1 000 € 10% on 100 €, mikä on sitten taas se koko summa, minkä sä oot itse sijoittanut siihen treidiin. Varmasti jo ymmärsit tässä kohtaa pointin, mutta siis mitä isompi vipu, niin sitä isompi riski. Mut sit koska riski on suurempi, niin myös tuottomahdollisuudet suhteessa siihen sun omaan sijoitettuun pääomaan on myös suuremmat. Tiivistettynä, jos jossain kaupassa käytetään vipua, niin ainakin osittain siinä on siis käytetty lainarahaa. Ja normaalisti näitä vipuvaikutuksia on esimerkiksi vaikka 2x tai 3x tuotteita, mutta tosiaan niitä löytyy myös 10, 30, jopa 100x siinä kohtaa, jos ruvetaan puhumaan jostain kryptosivustoista. Mutta tosiaan ihan pelkästään tuollaisella parin kertoimella, niin sulla on mahdollisuus tosi paljon nopeammin menettää tai jopa sitten tehdä vähän enemmän rahaa. Ja tämä vipuvaikutusnimihän tulee suoraan fysiikan laeista, eli siis siitä, että vipuvarrella voima moninkertaistuu verrattuna vaikkapa jonkun painavan asian nostamiseen ilman sitä vipuvartta. Ja toi sama efekti tapahtuu sitten sijoittajassa vivulla, eli siis sen sun sijoittaman rahan voima moninkertaistuu, kun sä käytät siihen sitä vipua, eli lainaa. Ja tämän vipuvaikutuksen käyttämisen treidaamisessa mahdollistaa erilaiset johdannaiset, jotka seuraat jonkun tietyn kohde-etuuden, eli vaikka osakkeen tai indeksin arvon muutosta. Ja näiden sopimusten avulla treidaaja voi siitä veikata vaikka, että bitcoinin hinta nousi huomenna 2000 dollaria ylöspäin, ja siinä kohtaa, kun veikataan, että se hinta menee ylöspäin, niin sitä sopimusta kutsutaan longiksi, eli pitkäksi sopimukseksi. Eli jos sä oot jossain kuullut, että joku longaa jotain osaketta, niin se meinaa sitä, että se joku veikkaa sen hinnan nousevan jollain aikavälillä. Ja ihan jo pelkästään pitkään salkkuun sijoitusten ostaminen on jo longaamista, eli sun ei tarvii longaamiseen tai shorttaamiseen käyttää sitä vipuvartta, vaan longaamisen sä voit tehdä yksinkertaisesti sillä tavalla, että sä ostat sun salkkuun sijoituksia, minkä sä uskot tulevaisuudessa nousevan. Eli siis pitkäjänteiset sijoittajat on tietynlaisia longaajia. Mutta se, mikä sit taas tekee näistä johdannaisista erikoisia, niin on se, että perinteisillä osakkeilla sä et voi mitenkään hyötyä siitä, että sen osakkeen hinta tulee alaspäin. Koska jos sulla on vaikka hallussa Teslan osakkeita 1 000 $ edestä, ja sit se hinta laskee niin, että sulla on enää 800 $ edestä Teslaa, niin se hinta on laskenut, eli sä menetät rahaa siinä laskussa. Mutta jos sä olisit sit taas tehnyt jonkin johdannaissopimuksen,
sopimuksen kautta tästä Teslan osakkeesta shortin, niin sä olisit hyötynyt siitä, että sen osakkeen hinta tulee alaspäin. Eli samalla tavalla kuin hinnan ylöspäin veikkaamista kutsutaan longaamiseksi, niin alaspäin veikkaamista sitten taas kutsutaan shorttaamiseksi. Ja tämä shorttaaminen tulee siis sanoista short selling, ja se miten tämä short selling tapahtui ennen tämmöisiä digitaalisia kaupankäyntipalveluita, niin sä voit pyytää lainaan osakkeen joltain semmoiselta taholta, jolla semmoinen salkusta löytyy, ja luvata, että sä palautat sen tietyn ajan kuluttua, ja sit kun sä saat sen osakkeen itsellesi, niin sä myyt sen heti markkinalle pois, ja sit sä vaan toivot, että muutaman kuukauden kuluttua, kun sun pitää palauttaa se sinne omistajalle, niin se osakkeen hinta on tullut alaspäin, sä voit ostaa sen halvemmalla sieltä markkinalta itsellesi takas ja palauttaa se sinne omistajalle. Ja tässä kohtaa, jos se osakkeen hinta on tullut alaspäin, niin sä teet voittoa sen erotuksen siinä välissä. Toisaalta, jos se on mennyt ylöspäin, niin sä teet tappiota sen erotuksen verran. Mut kuten mainittu, niin nykyään tätä ei tehdä enää tämmöisillä perinteisillä tavoilla, vaan tähän käytetään hyödyksi johdannaisia, mutta tää varmasti auttaa vähän ymmärtämään, että mitä siellä taustalla sit oikeesti tapahtuu. Ja koska treidaamisessa täytyy tietenkin kaikille olla myös oma nimi, niin myös noille shortti- tai longipositioiden haltijoille on omat nimet. Tai ei välttämättä tarvi olla edes shortti- tai longipositioita hallussa, mutta ihan vaan siitä, että mitä sä ajattelet tulevaisuudessa tapahtuvan, niin sulle annetaan oma nimi. Eli siis jos sulla on shortti, niin sä oot NS bearish sijoittaja ja longaaja sit taas kutsutaan bullish sijoittajiksi. Ja näillä viitataan siis sijoitushommissa yleisesti käytettyihin bull ja bear, eli siis härkä- ja karhumarkkinoihin. Ja härkämarkkina on silloin, kun markkina nousee, ja karhumarkkina on silloin, kun markkina laskee. Ja tähän on joku keksinyt loistavan muistisäännön, ja nyt varsinkin aloittelijan kannattaa pistää tää muistiin, koska monesti nämä johdannaissopimukset on myös nimetty joko bull- tai bear-sopimuksina, viitaten just siihen, että tekeekö se voittoa markkinan noustessa vai laskiessa. Ja muistisääntö menee näin, eli siis härällä on sarvet, ja ne sarvet osoittaa ylöspäin, kun härkä hyökkää, ja se merkitsee sitten taas ylöspäin nousevaa markkinaa. Ja sitten taas kun karhu hyökkää, niin se nousee takajaloilleen ja iskee käpälänsä alaspäin kohti maata, ja se kuvastaa sitten taas alaspäin laskevaa markkinaa. Ja nyt on varmasti pääpyörällä, jos tämä kaikki info tuli ihan uutena ja oot todellakin aloittelija näissä aiheista, niin käydään vielä kertauksena tähän loppuun. Eli treidaamisella tarkoitetaan sijoitusmuotoa, jossa pyritään tekemään lyhyellä aikavälillä enemmän voittoa kuin pelkästään sillä, että holdattaisiin niitä osakkeita pitkässä salkussa. Ja treidaajalle, kuten myös ihan perussijoittajallekin, on tarjolla erilaisia työkaluja, kuten vaikka tekninen analyysi, minkä perusteella niitä sijoituspäätöksiä sitten tehdään. Ja teknisen analyysin lisäksi treidaajalla on käytössä myös monia muita työkaluja, ja monesti treidaajat käyttää myös ihan tavallisten osakkeiden lisäksi myös erilaisia johdannaissopimuksia, joilla voi joko shortata, eli veikata markkinan laskua, tai longata, eli veikata markkinan nousevan. Ja johdannaisia voi myös löytää erilaisilla kertoimilla, eli siis moninkertaistaa sen treidiin käytettämän pääoman voiman, ja tämä meinaa siis sitä, että käytetään lainarahaa sen treidin kokonaissumman kasvattamiseksi, ja tätä kutsutaan vipuvaikutukseksi. Ja jos treidaaminen kiinnostaa, niin muista aina lähteä ensin treenaamaan demotilillä, ja sit varsinkin muista, että älä ikinä pistä treidaamiseen tai muutenkaan sijoittamiseen sellaista rahaa, mitä sulle ei ole varaa menettää, tai antaa olla siellä sijoituksissa ainakin jonkin aikaa. Ja sit tähän loppuun mä haluan vielä korostaa, että laajoihin indeksirahastoihin sijoittaminen on hyvin suurella, siis hyvin suurella todennäköisyydellä parempi vaihtoehto voiton tekemiseen kuin treidaaminen. Mutta jos treidaaminen kuitenkin kiinnostaa, niin se tarjoaa mielenkiintoisen vaihtoehdon vähän aktiivisemman tuoton tavoitteluun. Ja ei ole pakko olla pelkästään treidaaja tai pelkästään pitkäjänteinen sijoittaja, vaan esimerkiksi multa itseltäni löytyy se pitkäjänteinen salkku, missä on paljon indeksirahastoja, mut nyt sit taas tän noobit treidaa-haasteen kanssa mun on tarkoitus opetella vähän pienellä pääomalla tota treidaamista. Ja samalla kun näitä treidaamisen perusjuttuja opiskelee, niin matkan varrella tarttuu varmasti mukaan paljon semmoista tietotaitoa, mistä on hyötyä myös siinä pitkäjänteisessä sijoittamisessa. Mut sellainen video tällä kertaa. Tosiaan jos kiinnostaa, niin käy nappaamassa ilmainen osake tuolla descriptionista koodilla NT. Pistä siitä alhaalta myös tykkäysnappi pohjaan sekä kanavatilaukseen ja me nähdään ensi videossa, tyypit.